Premium Korppi. Muistetaan, viitessä ratsukko Kuusen kanssa. Seuraavana lähtövuorossa numerolla 17. Jessica Pilgrim. Walk on kilon ratsastuskerhosta. Valmistautuu Immonen, Mikkari, Pali. Jessica Tinkreen on ollut kolmen avannut pistettäessä 35-59. Arvoisat ratsukot, tervetuloa tämän avantuutta presented by Agri Market luokan palkintojen jakoon. Palkintoja jakamassa tässä luokassa ovat Team Euroforcesin edustaja Pinjela Sseen ja tuomariston edustaja Pirjo Huuti. Tämän luokan on voittanut ratsuna UOK:n kilon ratsastuskerhosta Jessica Tinkreen. Paljon onnea. Kiitämme ratsukoita hienoista suorituksista sekä Avantia ja Agrimarkettia luokan sponsoroinnista. Onnittelemme voittajaa ja sijoittuneita kunniakierrokselle oikeaan, olkaa hyvä!